Hei, minä olen Pekka Susimeri, lääketieteen ja kirurgian tohtori ja anestesia- erikoislääkäri. Ja päätoimipaikkani on HUSissa, Meilahden alueella, silmäkorvasairaalassa. Ja olen ollut luomassa monia päiväkirurgisia yksiköitä Suomessa. Herttoniemen päiväkirurgista yksikköä, Malmin päiväkirurgista yksikköä ja myös Marian sairaalaa samanlaista. Ja nähnyt aitiopaikalta, miten sairaalamaailma käyttää rahoja ihmisten terveydenhoitoon ja miten rahaa puuttuu ja kuinka resurssit vaikuttavat toimintaan, kuinka säästetään. Ja sen takia päättänyt ryhtyä kuntavaaliehdokkaaksi. Nyt tulee kuntien yhdistymisiä ja rahat ovat tiukalla, valtionosuus kunnille putoaa, kunnat joutuvat kuitenkin lain mukaan järjestämään terveydenhuollon sekä rahoittamaan sen. Kunnat joutuvat tiukoille. Minä päätin ryhtyä politiikkaan päättämään omalta osaltani näistä asioista, koska tiedän, mihin rahaa tarvitaan ja suurin piirtein paljonko sitä tarvitaan, jotta ihmiset saavat perusoikeutensa terveydenhuollon. Lapsista ja vanhuksista varsinkaan ei saa säästää. Perussuomalaisten vaaliohjelma lupaa vähäosaisille ihmisille palveluja ja se näytti minusta parhaalta huolehtia heikoista ja heikoimmasta yksilöstä yhteiskunnassa. Lapsista, vanhuksista ja syrjäytyneistä ja maahanmuuttajista ja kaikista ihmisistä, joilla on ongelmia ja ovat vähävaraisia. Jokaisella ihmisellä pitää olla elinolosuhteet tässä meidän rakkaassa isänmaassamme. Tämän vuoksi ryhdyin politiikkaan. Minä lupaan vaalilupauksessani huolehtia lasten ja vanhusten asiasta ja panostaa nuorisoon ja olla yrittäjäystävällinen. Helsingin pitäisi olla yrittäjäystävällinen pääkaupunki. Se voisi toteutua niin, että kaupunki tarjoaa ensimmäiset toimitilat ja perii niistä vain muodollista hintaa tai ei ollenkaan. Ja tukee työllistämistä mestari-kisällijärjestelmällä. Jos firma työllistää nuoren, se saa tukea yhteiskunnalta. Ja nuori ei syrjäydy ja oppii työssä. Myös pitää huolehtia, opinahjot ovat riittävän korkeatasoisia ja niissä on ammattitaitoinen henkilökunta. Mutta minun pääteemani liittyy kuitenkin terveydenhuoltoon, sillä tämä uusi laki tuo niin monia huononnuksia ihmisille. He eivät vielä tiedä sitä. Mikään puolue ei ole tuonut tätä kunnolla esille ennen vaaleja, paitsi perussuomalaiset. Ja minä olen ollut kehittämässä semmoista liikkuvaa yksikköä, joka korvaa suljettuja terveyskeskuksia. Siinä matkailuautossa on minilaboratorio ja perustutkimusvälineet. Voidaan katsoa korvaan, mitata verenpaine, tutkia niveliä ja tukia liikuntaelinvaivoja, uusia reseptejä, aloittaa hoitoja. Siinä on langaton sairauskertomusjärjestelmä. Tällaista olen ollut kehittämässä ja tämä voi pelastaa monet kunnat, joita vaivaa lääkäripula. Ja myös Helsingissä, kun terveyskeskuksia suljetaan, voidaan käyttää tämmöistä autoa. Ja se tulee ihmisen lähelle. Ihmisen ei tarvitse matkustaa kauas, jotta saa terveydenhuoltoa. Huonojalkaisille, huonosti liikkuville ihmisille on kauheata matkustaa pitkä matka. Se voi olla mahdotonta. Neuvolatoiminnasta on säästetty ja hammashuollosta. Haluan molempiin kohennusta. Rahojen jako kunnassa päätetään kaupunginvaltuustossa ja jos voin olla omalta osaltani päättämässä siitä, miten rahat kunnassa jaetaan, voin vaikuttaa, miten ihmiset saavat terveyttä. Tekisin oman työni kaupunginvaltuustossa juuri tällä tavalla. Asiat selvitetään perinpohjaisesti ja tehdään hyvät suunnitelmat ja huolehditaan jokaisesta ihmisestä. Kaupungistamme tehdään myös turvallinen. Lumet pitäisi luoda, hiekotukset tehdä, rikollisuutta kitkeä, eikä niin, että koko ajan pienennetään määrärahoja vartioinnista ja teiden kunnossapidolta ja kaikelta tämmöiseltä. Eikä ole tarpeeksi kevyen liikenteen väyliä, eikä siltoja, alituksia eikä ylityksiä. Kevyttä liikennettä pitää suosia, se on sekä terveellistä että ekologista, järkevää.
vaikka välillä sitten autoilijoidenkin kustannuksella, mutta pyörällä pitää päästä liikkumaan tässä kaupungissa.